Joo, eli minuahan on sanottu, että olen kuin Brad Pitt. Ja tänä aamuna olen kuin Timo T.A. Mikkonen. Kyllä, olet oikeassa. Minua on sanottu myös, you are like John F. Kennedy. Kaikki tuntuvat tietenkin sinänsä hyvältä. Nuortti kaiken voittoa. Kuitenkin. Voittanut jopa minut. Ja se on hienosti. Tai miten se nyt ottaa. Periaatteessa, jos oikein kerrankin totta todella puhun, mitä ajattelen ilman mustaa huumoria, niin totean sinulle tämän totuuden. Kamera, kännykkä on totuustuolin päällä. Ja minä seison epäryhdikkäänä tuprutellen totuuden edessä. En siis voi valehdella ja ylhäältä minua tapetetaan joka sekunti. Like you. You not know. Now you know. Jokaista ihmistä tapetetaan joka sekunti. On hän missä tahansa ylhäältä. Paha saa palkkansa. Muistakaa tämä, pahat. Ja hyvät, totta kai. Me liitymme tapittelijoihin. Aikanaan, kun aika on. Niin, tämä totuus, nämähän kaikki ovat totuuksia, mitä minä lauon täällä. On sitten musta huumori mukana tai ei ole. Niin, jatketaan itse pääjuttuun, joka tietenkin minun lisäkseni on tämä, mitä sanon. Minua on jo pienestä pojasta lähtien verrattu toiseen ihmiseen, ja minä en ole siitä tykännyt pätkääkään. En ole tykännyt siitä yhtään vertailusta. Minä olen kuin hän. Ulkonäöltäni nimenomaan. Minä olen kuin minun isäni. You are like your father. Hän oli paha mies. Hän tuskin on yläkerrassa, uskon hänen olevan alakerrassa. Mitäs näpisteli aikoinaan ja seikkaili linnasta linnaan? Tämmöinen minä en tahtonut olla, siis ulkonäöltäni, koska muistutin kuulemma häntä. En periaatteessa muistuta häntä kyllä pätkääkään. Tahdon sanoa koko kuolleelle suvulleni, etenkin tyttö joukolle, joita riitti kyllä minun perheessäni ja suvussani. Etenkin suvussani. Tässä on tulos, kun elää tyttöjen keskuudessa. Välillä lellittynä, välillä taas ei lellittynä. Tässä on tulos. Sulle minä. Today. Joo, elikkä sanoisin näin, kuten
oma rakkaani, joka ei ole kenenkään näköinen. Ei kenenkään tytön näköinen tässä maailmassa. Saati sydän sielultaan. Koska hän on ainutlaatuinen. Hän on sanonut minulle monesti, jokainen on sellainen kuin hän on. Tämä on taivaallinen totuus. Näin se on. Minä olen minä. Olen sitten vain tai vain minä. En minä kuitenkaan ole Brad Pitt, Timotea Mikkonen, John F. Kennedykään, kaiketi, vaikka juuri sitä tahdon henkisesti olla ilman hänen naistyttöseikkailujaan, uskottomuuttaan. Ja sitähän minä en ole. Minä en ole uskoton. Jokainen käsittää sen omalla tavallaan. Uskottomuuden. Jotenka totean tähän loppuun vielä. Jokainen on juuri hän koko elämänsä kuin hän on. Ja etenkin ulkonäöltään, älkää muokkailko, älkää muovailko itsenne ulkonäköä. Tyydykää omaan itseenne. Näin.